Okei, nyt ollaan Porissa ja Sukeva poimi mut kätevästi just juna-asemalta ja me ollaan menossa Wellgo Training Centerille. Mikä sulla oli vähän, mitä remonttihommaa sen kanssa? Just selitit, joo, että... 16 tunnin päiviä, 2,5 kuukautta ja 4 tuntia yössä unta, niin siinä oli kortisolit aika tapissa. Ja... Eli käytännössä ihan sama homma kuin mitä Mihailovin Jarkolla oli sen Powerfitin kanssa, eli tulee useampi kuukausi, ettei treenaa ollenkaan ja kauhea fyysinen duuni ja sitten molemmilla ukoilla suurin piirtein alle kisapainon menee niin kuin elopaino, mutta sitten rasvaprosentti nousee jonnekin. Mitä sulla oli? Mä 16-20. Eli niin kuin erittäin hyvä tällainen muodonmuutostemppu. Mutta sitten kun pääsee takaisin treenaamaan, niin se taas normalisoituu joissain kuukausissa. Mutta tää on ihan mielenkiintoista mulle nähdä toi salikin samalla tosiaan, koska kyllä mä otan pientä kunniaa siitä, että mä sullekin suosittelen jotain laitteita. Joo, sä oot konsulttina. Joo, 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 ja jotain yksityiskohtia tolleen noin, mutta mitä mä oon nettikuvista kattonut, niin sellainen viimeisen päälle tyylitellyn näköinen sali, että kaikki laitteet on samalla värimaailmalla, että tolleen on vaikka vähän eri valmistajilta ja aika hienon näköinen mesta, niin tosiaan meillä on seminaari, pääsen höpöttämään ummet lammet treenaamisesta ja mikäs sen parempaa. Ja sitten varmaan pumppailee jonkun oman höpöhöpöjumpan siihen päälle. Pääsee vähän testailemaan eri saleja. Missä tää oikein on? Joo, tää on tämmöset vähän teollisuusaluetta. Niin siis Pori ylipäätänsä, mä en tiedä missä se on. Joo. Tiedän vaan sen, että istuu just 4 tuntia parissa junassa. Joo, eli nyt taustalla näkyy tää pääkalopaikka. Tää on pakko sanoa, että tietyssä mielessä mä oon aika kateellinen, koska niinku... muut jätkät, niillä on omia saleja nykyisin. Mäkin on vähän niin kuin päässyt ainakin suunnittelemaan. Niin, no, mä oon päässyt Meijerillä vähän niin kuin vaikuttaa siihen asiaan, niin kuin mitä siellä löytyy ja miten se on suunniteltu, mutta niin kuin, kyllä varmaan on ihan mielenkiintoista silleen, että kun on oikeasti oma sali, niin... Joo. Silleen vähän eri fiilis kuitenkin. Joo. Tästä näkee heti, että on pakko olla laatulaitteisto. Aika viimeisen päälle värimaailma ja mitä tää näyttäisi olevan Hammerin ja Lifein välineistöä erittäin jees suurimmaksi osaksi. Ja esimerkiksi tää on vähän sellainen, mä oon kateellinen tästä näin, eli tää on Hammerin pakallinen vaakapressi. Jonnen salilta muun muassa löytyy, on Petteri ja Mika kanssa käynyt sitä tekemään siellä. Mä olisin halunnut ton Meijerin, koska tossa pystyy tekemään sekä takareisiä että etureisiä, vaihtelee vaan jalan asentoa. Ja mä suosittelin sitä Meijerille, mutta silloin muistaakseni Mähönen, kun se oli vielä silloin hallituksessa, niin se halusi ehdottomasti sen pystypressin, niin nyt se on sitten siellä. Ei voi mitään. Joo. Täällä on ihan kaikki tarpeellinen, erittäin hyvässä kuosissa paikkaa. Pieni prowlerin ratakin tuolla taustalla. Tollasta ei meiltä löydy. No. Ihan siisti mesta, että mukavaa nähdä näitä tuorempia saleja, varsinkin kun kaverit on näitä pistänyt pystyyn, mutta nyt pitäisi pitää tuolla joku tällainen pieni seminaarin tynkä ja sen jälkeen pääsee itsekin vähän pumppailemaan. Mä oon tehnyt tuollaisen pienimuotoisen pressiksen ja käyn sitä läpi siinä, mutta sitten otetaan loppuun vielä ihan niin kuin joko tähän liittyen tai yleisesti Q&A:ta. Ennen kuin mennään tähän näin, niin okei, jossain vaiheessa se aika pitkälle pääsee sillä, että no niin, kyykätään ja yritetään tehdä tässä vaikka vitosen sarjoja ja hiljalleen pistetään tankoon lisää painoa. Sekin toimii tietyllä tavalla. Sitten jossain vaiheessa sun pitää ruveta miettimään vieläkin pidemmälle, kun ei enää vaan, sä et pysty jossain vaiheessa vaan iskemään lisää painoa, vaan sun pitää ehkä jaksottaa sitä treenausta ja niin edelleen. Niin se vaatii yhä spesifisempää ja suunnitelmaa treenaamista, mitä pidemmälle sä menet. Ja mä tulin siihen itse seuraavassa vaiheessa vielä tarkemmin. Nyt tää on vähän tällainen erillinen kategoria treenaamista, eliittitason treenaamista. Eli tää ei edes yleensä, sen takia se on erillään noista, että se ei ole samaa jatkumaa tuolla, koska tälle ei niinku riitä tuolle tasolle pääsemiseen se yleensä, että sä edes tekisit jotain painonnostajia tai voimaa lajeja, siis voimamiehiä, voimanaisia tai voimanostajia, niin totta kai silloin ne painot on edelleen vähän
siellä toki tekninen toteutus ja kaikki tollanen, niin sillä voidaan myöhemmin kompensoida ihan vaan. Mut edelleen, mun on vähän huono puhua näistä voimalajeista, koska mua ei ole ne niin paljon kiinnostanut, että mä olisin niihin perehtynyt. Mä oon perehtynyt bodauksen. Tämä olisi todella hyvä, jos ihmiset vaan ymmärtäisi sen, että joo, painojen kehittäminen, niin silloin kun te aloitatte treenaamaan, niin tärkein juttu todennäköisesti, vaikka haluaisitte vaan bodata. Mut mitä pidempään te olette treenannut, niin tuossa pelkkä sarjapainojen kasvatus. Koska siinäkin vaiheessa, kun teillä ei enää tuu, sanotaan ykkösmaksimiin hirveästi lisää tai sarjapainoihin lisää, niin te pystytte yleensä tuota viikkovolyymia kasvattamaan sille järkevästi pikkuhiljaa ujuttamalla sinne vaikka lisää sarjoja tai toisteja. Mutta tämä ei ole ihan alussa käytettävä juttu. Okei, sitten on vielä frekvenssi näistä selkeästi mitattavista pääasiallisista muuttumista. Ja käytännössähän tämä, jos te haluatte frekvenssillä progressiota, nousujohteisuutta siihen treeniin, niin se tarkoittaa niin kuin tiheämpää liikkeessä. Eli tässä kohtaa se tarkoittaa vähän niitä liikkeitä. Eli tämä liikejärjestys on näppärä systeemi. Mä teen nykyisin tosi monesti ihan vaan näiden polvien takia, mutta myös muutenkin silleen, että mä teen kaikki hilavitutukset, kaikki niin kuin pikku. All right. Eli seminaari oli ja meni ja nyt pääsee sitten treenaamaan. Eli höpö pumppailu major repseillä ja mun mielestä tämä treeni on jo aiemminkin kuvattu, niin tästä nyt ehkä oleellisempaa katsoa jotain vähän vaihtoehtoisia laitteita, mitä täältä löytyy, mitä Meijeriltä ei. Ja muutenkin tälleen ehkä voi ottaa vähän päivän kanssa mukaan tällaista vähän kevyempää pumppailua. Erittäin sanoisinko siisti sali ja tykkään kyllä laitekannasta. Tosiaan tuossa oli sellainen vähän pidempi pätkä tullut jo matkustettua kyseisenä päivänä sitten siihen vielä seminaari päälle ja on sen verran väsynyt olo, että ihan suosiolla vältän muutenkin yleensä, jos on ulkopaikkakunnalla tyyli yhden kerran treenaamassa. Se on eri homma sitten, jos on joku pidempi treenileiri. Mutta tuollaiset yksittäiset randomitreenit, niin mä en siellä lähde hakemaan mitään hulluja ennätyksiä tai mitään, vaan esimerkiksi noin major repsit, mitä tässäkin tuli jälleen kerran tehtyä, ja ne itse asiassa osuu just ohjelmassa tolle päivälle, niin ihan mainio tapa päästä ensinnäkin vähän testailemaan noita muiden salien laitteita, kun saa aina jotain sellaisia löytyy, mitä esimerkiksi Meijerillä on. Ja sitten major repseissä, niin siinä nyt ei ole niin kuolemaan kysymys se, että tuleeko just ennätys siinä päivänä, koska niissä on se autoreguloiva ominaisuus. Ja ihan yleisellä mittakaavalla muutenkin vähän tuollaiset on the road tyyppiset treenit, niin mun mielestä parempi ottaa enemmän tuutuma pumppailen, koska siellä sitten jos yrittää lähteä jotain ennätyksiä hakemaan, niin saattaa usein olla vähän ehkä kuiva kroppa matkustamisesta johtuen tai tolleen noin, niin siinä vähän loukkaantumisriskit kasvaa. Mutta tuollaiseen höpö hilavitkutuspumppailuun, niin saa ainakin sen tämän hyvän pumpin päälle, jos ei muuta. Jep, eli normaalisti ollut tässä treenissä alku Smithin vinopenkki, mutta se on sen verran tylsä perusliike. Täältä löytyy tämä itse asiassa hammerin normi istua rintapunnerus, mitä ei pienestä tavallaan virheestä johtuen otettu aikanaan Meijerille. Vähän harmittaa sinänsä, koska erittäin hyvä laite. Nyt on vaan meikäläisellä sen verran heikko olo, että major repsitkin loppuu aika lyhyen. Mutta seuraavaksi pitäisi testata, että tuolta löytyy toi mikä tää nyt on, Goljatin alatalja. Eli ainakin tuossa lämmitellessäni erittäin sulavan olone liike, eli ei ole paljon taljassa kitkaa. Ehkä jopa tällainen kynäniska saa tuossa jonkunasteisen sarjan tehty major repsellä. Tosiaan näistä Goljatin peruslaitteista, eli mitä näillä nyt on taljoja ja sitten esimerkiksi häkkejä ja prässejä ja sun muita, niin näistä mä oon kuullut aika paljon positiivista palautetta, mutta vasta tuolla Wellgoullani Porissa niin pääsin ekaa kertaa itse käytännössä kokeilemaan. Ja kyllä tuo alatalja ainakin niin erittäin hyvän tuntunen, varsinkin silleen, että liikkuu tosi sulavasti. Et joskus noissa vähän jykevämmissä taljoissa, niin se saattaa vaijeri kirjata vähän vastaan siellä, että siellä on kitkaa tai tollaista, mutta tossa ei ole kyllä mitään sellaista. Eli
tossa pystyy ottamaan aika, sanotaan, normaali ohjelman mukaisenkin sarja, ehkä jopa paremmin, koska toi liikkuu niin sulavasti ilman minkäänlaista vastusta ylimääräisen kitkan takia. Ja itse asiassa kokeilin tuossa noin vähän silleen poikkeuksellisesti niin MyoReps-sarjan aikana niin parillakin eri kahvalla, koska se nyt ehtii just vaihtaa siinä. Toi ei ole tyypillinen tapa tehdä noin, mutta tällaisessa vähän paikkopumppailussa niin saa vähän enemmän eri kulmista kokeiltua noita vaihtoehtoisia laitteita, niin mikäs sen parempaa. Mut hyvä talja ja mitä nyt noita muitakin vermeitä kokeilin, niin aika jykevä ja laadukkaan olosia. Erittäin pätevän tuntuinen tuo Goliatin alatalia. Mä vaan menin hölmöilemään, kun satutin vähän polvea siinä liikkeelle lähdössä. Mut seuraavaksi sitten Deltseille, niin testailin tätä Hammerin tällaista yhdistettyä. Tämä on niinku backdeckin kautta taka-alkapää konetta ja siinä niin kanssa tällaista höpö-höpö-pumppailua. Jo olkapäille, niin nyt kun tuolta löytyi toi Hammerin tollanen yhdistetty backdeckin kautta taka-alkapää kone, niin pakkohan tuolla oli tää kyseisen yläkroppatreenin, niin olkapääosuus tehdä, vaikka normaalisti mulla on tässä ollut jotain sivuvipareita tai mitä lieneekään. Eli kunhan siellä nyt vaan tulee tässä nykyohjelmassa, mikä on 3 kertaa tällä hetkellä kaikki lihakset läpi viikossa, niin kunhan tulee vaan jokaisessa yläkoppasessiossa niin joku olkapääliike, niin se riittää, koska sitten ne vähän vaihtelee siellä ne liikkeet eri treeneissä. Tää oli kyllä hyvä taka-olkapäille. Koivusalo pumppaa vipareita massiivisilla käsipainoilla. Ei, mutta siis mun mielestä tollon toi menee oikein. Sillain se kyllä menee paremmin perille. Ei mene epäkkäille tai johonkin alaselälle. Ei. Pari kuukautta mä tein 20 sinne. Niin, mutta varmaan nyt menee enemmän olkapäille. Menee enemmän, joo. Vähemmän aseenipäin. Joo, tää Hammeri yhdistelmä laitin ainakin taka-olkapäälle, niin aivan helvetin hyvä. Et kaikkein oleellisinta mun mielestä näissä taka-olkapääkoneissa on se, että saa tuollaisen tavallaan myötäotteen, ettei tarvi ottaa näin päin siitä. Tuossa se menee enemmän ranteille kuin taka-olkapäälle. Tämä on kyllä äärimmäisen pätevä oloinen ainakin. Taka-deltseille, että rinta jää nyt tuosta kokeilematta, mutta toimii rear deltseille. Yippee-ki-yay, motherfuckers! Eli nyt oli kyllä sen luokan HC-treeni, ettei pahemmasta väliä. Joo, eli nyt on sukeva riuhka, antaa maastavetoa tuolla. Meitsi outrot menee pilalle. Ei, mä olin itse asiassa vähän onnastelin tällaista silleen ehkä viikon alotiloista, että nyt tässä taas tuli 3 kertaa kroppaa pumppailtua läpi viikossa, niin tuli vähän sen verran jumista touhua ja sitten yleensä nämä ehkä tien päällä on the road -treenit, niin ei välttämättä ole ihan samaa luokkaa kuin kotisalilla, niin MyoRepsien autoreguloiva ominaisuus osoitti sanotaan toimivuutensa tässä. Tuolla tuli ihan selkeästi nyt vaan vähemmän noita MyoRepsia, kun vertaa normitreeneihin. Ja se on ihan hyvä tässä kohtaa, koska nyt mulla tämän treenin volyymi oikeastaan jäi tavallista alemmas, niin se taas sitten vähän edesauttaa palautumista ja ensi viikolla taas uutta rallia kehiin. Mutta niin, täällä oli harmillista, että mulla ei ollut jalkatreeniä, koska mä olisin ihan ehdottomasti kokeillut näiden dedikoitua kelkkarataa. Tällä näin. Tääkin on tällainen homma, mikä ei onnistunut. Onko sitä koljetti hakkiin koistanut koskaan? En ole. Tämä on kuullut, kato, kun senhän näkee tästä näin, että tämä on aika loiva tämä kulma. Niin käytännössä loivakulmanen häkki, niin vaikka siihen joo, sä joudut vaan lastaamaan enemmän painoa, niin se on silti siinä, se on sulavampi se liike yleensä ja se jää saa polvia. Joo. Tämä on silleen, että tämä ei ole mikään maailman isoin sali, mutta täältä löytyy niin mun mielestä kaikki oleellinen, että silleen, jos haluaa jonkun yhden käden forkkukoneen, niin sitä ei löydy vielä. Mutta Lokkolahtaa kerran. Joo. Ei, mä lopetan tämän kuvaamisen tähän.